Jatketaan. Sitten oli Aasiassa. Me Dubai vielä. Dubai. Miten Dubai vai lähdetään? Se on täällä tämä Emiraatti. No. Mä en tiedä, että mikä Käytän täällä pari kuluja. Ja käytän näitä älypöytiä sinne, että mulla on tiedossa mikä se on? ja sitten niitä voi Se lähtee sen näin. Joo, mut joo, tuo. Meillä on nyt siellä uusi tuote, eli siellä ei mennä tälle tasolle. Oh no. Dubai. ja voit tehdä ihan tähän pääsee varmaan se ohjelma. Millä sitä tehdään? Eli sitä voi valita erityisiä.